Joo, mä oon Elias 28V Porista ihan sellaisella asialla vaan, että haluaisin päästä ton Porin kaupunginvaltuustoon ja Satakunnan aluevaltuustoon. No, kuin mä nyt siinä haluun. Varmaan ihan siksi, että saatais jotain järkeä tähän touhuun. Mä haluaisin ainakin, että aletaan keskittyä kasvuun ja kehitykseen eikä jää junnaa paikallaan. Mulla tärkeet olisi pitää Pori porilaisille eikä lähettäisi myymään itseämme tuonne maailman markkinoille. Jos sä haluat myydä Porin kaupungin omistuksia kansainvälisille sijoittajille, niin katso joku toinen ehdokas sitten. Maailma muuttuu ja niin muuttuu Porikin. Tän tarvitsisi saada parempia palveluita, varsinkin nuorille ja kaikenlaisille ihmisille. Varsinkin transihmisten asiat kaipaisi kyllä parannusta. Mä sanoisin, että olisi myös helkkari tärkeää, että panostetaan tähän meidän kaupunkiin ja siihen, mitä täällä on jo. Jos noin kulttuuripuolien ihmiset on sitä mieltä, että vaikka promenaadia pitäisi päivittää, niin kyllä mä sitä mieltä oon, että sillä lailla sitten tehdään. Kaikki vois muistaa, että politiikka on valintoja. Jos sä oot sitä mieltä, että yritysten pitäisi maksaa vähemmän veroja ja sitten taas merikarvialta lakkauttaa terveyspalvelut, niin älä nyt ainakaan mua äänestä. Jos talous näyttää siltä, että tarvitaan lisää rahaa palvelujen ylläpitämiseen, niin kerätään sitten vaikka lisää veroa. Ei mulla ole niin tärkeää, että kansainväliset sijoitusyhtiöt tekee maksimitulokset, vaan se, että Porissa olisi kiva asua. Eiköhän se ole tuo hallituksessakin nähty, että mitä käy, jos laitetaan ihan hölmät ihmiset päättämään. Niin mitä jos ne Poriin saataisiin joku fiksu vaikka minä?